kesäinen tomaattisalaatti. Kaltattuja tomaatteja. Siemen. Yleensä kun kalttaa, niin nämä lähtee aina jonnekin muualle. Mutta nyt me hyödynnetään niistä meidän kesäisessä tomaattisalaatissa. Nerokasta. Parsa. Parsa. Parsahan antaa suutuntuman ja tomaattitunteet. Aivan oikein. Lisätään hernettä. Lisätään tomaattia. Ja nyt siemenet vielä antamaan sille hienoa liemen makua sinne kaikki mukaan sinne. Ja tiedätkös mitä nämä? Kerro Pekka. Merikorallia. Merikorallia. Niitä antamaan se merenmaun sinne. Ja pikkoloa. Keltaista tomaattia. Ai. Lisätään vielä karhunlaukka. Antaa pienen valkosipulimaun. Suola ja pippuri. Näin. Ja pyöräytetään. Ja salaatti on valmis. Kootaan tartaletti. Tartaletti vähän niin kuin leivän korvikkeen. Ihana tomaattinen maku. Roternon voimakas, karismaattinen maku. Pekka, tämä annoshan on kuin liikennevalot lautasella. Jokainen väri sieltä huutaa, Kullervo, syö minut ensin! Eikö ole näin? Kyllä, näin on. Mitä tuohon lisäämään? Ei mitään. Syödään pois. Ääntä kohden. Kiitos.